Moi kaikille ja terveisiä Oulesundista Norjasta. Viime vuonna oltiin Bulgariassa ja on tosiaan vähän maisemat vaihtunut tälle kaudelle, että on uudessa seurassa Oulesund FK:ssa. Ja täällä on kaikki hyvin ja toivottavasti niin on teilläkin siellä palkintojakotilaisuus käynnissä, joten miksikäs ei. Ja vielä siihen lisäksi SJKhan voitti Suomen mestaruuden, mikä on ihan mahtava homma koko futikselle siellä Seinäjoella. Ja siitä täytyy nostaa kyllä esiin se peili-ilo ja joukkuehenki, mitkä on tosi tärkeitä joukkueessa, mitä on saanut huomata siellä junioreissa, että mitkä teiltäkin kaikilta löytyy jokaisesta joukkueesta. Että se on mahtava homma. Ja täällä on yrittänyt seurailla paljon teidän kehitystä ja teidän suorituksia netin kautta, mitä on pystynyt. Ja saatte kyllä olla ylpeitä itsestänne, että siellä on paljon hyviä futaajia tulossa siellä Seinäjoella ja työ mitä tehdään, niin se on mahtavaa. Se on semmoinen asia, mistä kannattaa tosiaan olla ylpeä ja pitää se yllä sitten. Nyt oli viime kaudella, tänä vuonna oli ekaa kertaa kummijoukkue, D13-ikäluokka, joka oli itselle ihan uskomaton kokemus. Me toivottavasti nähdään vielä tänä loppuvuonna poikien kanssa, päästään tapaan vielä ennen kuin alkaa sitten seuraava ikäluokka, otetaan taas sisään, mutta ihan loistava joukkue täytyy sanoa, että jokainen poika ihan esimerkillinen nuori ja mahtavaa, ystävällisiä ja tuetaan toista ja kiusaamista ei ollut ollenkaan oikeastaan, mitä oli heidän kanssa tekemisissä, että hyvä pojat, että ihan mahtava juttu, pitäkää tosta kiinni. Ja tietenkin Tero Mäntylä Respect-palkinto pitää jakaa tänä vuonna taas. Ja harmi, että on vain yksi henkilö, joka sen saa, koska musta tuntuu, että siellä SJK-junioreissa teillä on monessa joukkueessa semmosia henkilöitä, semmosia pelaajia. Teistä on tosi moni on just semmonen, mitä me etsitään, semmonen kaveri, semmonen positiivinen, ei kiusaa, hyvä joukkuehengen luoja, niin olkaa tosiaan ylpeitä ja pitäkää siitä kiinni, ne on tärkeitä juttuja, että te olette niin positiivisia toisillenne, että se auttaa teitä tässä elämässä. Mutta tosiaan harmi, että yksi saa vaan tämän palkinnon, mutta näin se nyt menee, joten tänä vuonna palkinnon tulee saamaan poika, joka on Kauhajoelta kotoisin ja palkinnon saaja on Joni Rintatalo. Et oikein paljon onnea Jonille. Toivottavasti nähdään joulukuun aikana. Ja ei muuta kuin teille hauskaa iltaa kaikille sinne ja terveiset täältä. Moi moi!